Kesäkeittiö on nyt, koska nyt on kesä ja niin kauheat helteet, että ei ole oikein nälkäkään oikein, mutta sitten tuntee täällä sielussa, että jotain murua pitää saada nyt rinnalle. Niinpä kävin investoimassa vähän sitten nysään. Eli nyt tehdään nysätesti. Tässä on grillimakkara nysää, tämmöistä ihan perus. Ja sitten on chilijuusto nysää. Ja sitten on vielä jalapeno nysää. Ja täytyy sanoa, että näistä ainoastaan tämä grillinysä on mulle tuttu aikaisemmin. Näitä jalapenoa ja chilijuustonysää mä en ole koskaan maistanut aikaisemmin, mutta nyt sitten koittaa sen aika. Pistetäänkö me saman tien makkarat grilliin, niin katsotaan miten niille käy siellä. Että kyllähän mä nyt tiedän miten niille käy täällä nyt joka tapauksessa. Ai, täällä on perunat jo melkein kypsiä. Mukavasti sihahtaa kun laittaa makkarat tänne grilliin vähän paistumaan. Tässä on sitten merkkiä, että me tiedetään mikä makkara on mitäkin makkaraa. Ja nyt pistetään kupu kiinni. Pistetään semmonen 10-15 minuuttia taukoa. Ja katsotaan sitten, että mitä näille oikein tapahtuu. Sieltä kuuluu jo aika hyvä ääni. Aika hyvä ääni kuuluu sieltä. Voi hyvää päivää sentään. Meillähän on täällä vartaita. Ja sitten meillä on perunoita, tietenkin unohtamatta perunoita. Uikuu vähän kuumia, mutta ei se haittaa. Tässä pitäisi 2 raavasta miestä pärjätä oikein hyvin. Nyt meillä on grillatut makkarat tässä, nysät siis, ja perunat on kypsiä, joten ei kun syömään. Ja yhtähän tietenkään ei passaa unohtaa, eli kunnon sinappi. Sinappi pitää olla hyvää sinappia. Ja mä äskettäin maistoin tämmösen, mikä oli, chilijuusto. Se oli todella hyvä, mutta jalapenoa mä en ole koskaan ennen maistanut, mä en tiedä miltä tää maistuu. En ihmettele yhtään, miksi tää on niin suosittu. Tää on todella hyvä. Siis todella hyvä. Mutta maistellaan nyt vähän jokaista tässä ja sitten katsotaan, että mikä meidän raadin mielestä olisi se paras grillimakkara. Ai. Vielä olisi vähän tilaa vattassa, mutta joo, maisteltiin 3 erilaista nysää nyt tässä, tätä chilijuustoa, jalapenoa ja grillimakkaraa. Ja se on vähän, aina kun pyrit valittamaan 3 lapsesta, kuka on rakkain, niin vähän hankala homma. Mutta jos ihan asella ovataan, niin mä lähtisin täältä chilijuustolla liikenteeseen. Koska se oli mulle uusi maku, mä tykkäsin siitä tosi paljon. Ja se paikka, mistä mä oon nämä kaikki hommannut, on toi Wikrenin tehtaat tuolta Patamäenkatu 2. Sarankulma, Tampere. Siellä on liike, joka myy tuoretta lihajalosteetta siellä ja siellä on salaatit ja siellä on perunat ja siellä on makkarat ja kaikki mitä nyt ikinä haluaakaan ja sinapit totta kai. Mutta tämän kerran makukilpailu 1 oli tämä nysää mun osalta. Mites Jose, mistä sä tykkäsit kaikista eniten? Niin sä tykkäsit tästä chilijuustoa? Joo. Kyllä mun täytyy melkein sanoa, että se oli varmaan toi jalapeno näistä. Vaikka grillimakkara on kyllä tää ihan normaali versio, niin se on, klassikko on aina hyvä, mutta tässä oli jotenkin se tuntuu omaan suuhun ehkä näistä vaihtoehdoista parhaalta. Kaikki oli hyvää. Kyllä. Ja kannattaa käydä sillä Patamäenkatu 2. siellä Wikrenin tehtailla. Siellä on erittäin hyvä kauppa, niin kuin mä sanoin jo, ja sitten myöskin hyvä lounas. Sillä on tullut piipaheltua taajaan kylässä tässä viime vuosien aikana.
Ja ensi kerralla musta tuntuu, että me voitais Jose vaikka grillata noita hodareita. Mitä sanot siihen? Mikä ettei? No niin, ei muuta kuin siihen saakka. Kiitoksia.